tasavallan presidentillä olisi tässä yksittäisessä tapauksessa tällä hetkellä yksi erityinen tehtävä, eli suomalaisten rauhanturvaajien tilanteen turvaaminen. Meillä on, ja tämä usein unohdetaan, UNIFILissa, Libanonissa noin 120 rauhanturvaajaa. Se on yksi räjähdysherkin paikka tällä hetkellä, koska siellä on Hezbollah. Sen lisäksi meillä on Israelissa tukku rauhanturvaajia ja myös Irakissa. Eli tällä räjähdysherkällä alueella meillä on tällä hetkellä noin 300 suomalaista rauhanturvaajaa, jotka ovat omanlaisissa operaatioissa. Mulle se olisi se tärkein tehtävä juuri nyt tasavallan presidentin pöydällä. Hmm. Mutta te kuitenkin olisitte valmis laittamaan, siis esimerkiksi jos meillä olisi se laiva, niin laittamaan sen Punaiselle merelle, huttikapinalaiset ampuu ohjuksilla laivoja siellä. Kyllä, ilman muuta. Mutta tässä on kyse huomattavasti laajemmasta vyyhdistä. Et siinä mielessä on vähän eri mieltä Liin kanssa, että tämä ei vaan Gaasan kriisi. Eli meillä on tilanne, jossa Iran pystyy ohjaamaan tällä hetkellä 3 terroristijärjestöä. Hutia Jemenissä, sitten Gaasassa Hamasia ja Hezbollahia tuolla Libanonissa. Arabimaathan on ne, jotka on kaikista mielenkiintoisimmassa tilanteessa tällä hetkellä, koska he tukevat Jemenin normaalihallintoa, eivätkä pidä huteista, mutta he eivät pysty tekemään interventiota tässä, koska he joutuvat valitsemaan kahden pahan välillä. Eli Israelin ja Hutien, ja siinä tapauksessa ovat Hutien päällä. Ja tällä hetkellä sitten nimenomaan merenkulun tyrehtymistä, kuten Jalli sanoi, niin se yritetään nyt saada hoitoon. Se, että Suomi olisi siinä jollain tavalla mukana, toivottavaa, jos mahdollista, mutta koko sillä alueella pitää nyt välttää eskalaatiota.